No terve, terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään minä näytän teille kaikille, miten soittaa huuliharppua. No en oikeesti. Eli tehdään tästä lyhyt video ja ytimekäs. 500 tilaajaa kanavalla täynnä. Ja tää laatikon sisältö lähtee perjantaina 30.4. arvontaan. Ja joku onnellinen voittaa tämän sisällön. Tai oikeastaan täällä on kaksikin palkintoa. Katsotaan, mitä täällä on. Miten en tästä ihan saa auki tuossa pöylä. Pöylä sitä, että ei mene koheltamiseksi, niin otetaan se tässä lattialla. Samalla tämmönen unboxaus. Ja kun varmaan arvaatte, niin täällä sisällä on ai, kun menisi kätteen tuolla puukolla. Oletteko muuten huomannut, että meillä on joka videolla erilainen puukko? Joo. Elikkä huomattavasti isompi laatikko kuin viimeksi. Sehän kertoo laadusta ja se kertoo, että siellä laatikon sisällä on paljon arvokkaampaa tavaraa. Ja Powergripiltä tosiaan tilasin taas nämä arvontapalkinnot eilen ja tänään tuli, eli yhdessä päivässä. Ja tosi nopeasti. Jaha, täällä lukee, että kiekko on putteritaskussa. Eli tilasin yhden arvontakiekonkin. Eli tämmösen repun me arvon perjantaina. Miettikää, minulla ei ole itselläkään ikinä ollut näin hienoa reppu, että joku teistä voittaa tän. Katsotaan vähän, mitä tää. Otetaan täältä ekata. Eli Instagramissahan mulla oli se tästä päkistä semmonen tuotekuva, jossa oli, että täkää kaveri ja bla bla bla, niin osallistu tähän niin kuin Instagram-arvontaan. Ja sen tuota palkintona on tämmönen, lähtee liveessä jollekin. Eli ihastuin tähän Garrett Courtier Emperorin stämppiin ja tilasin toisen tämmösen. Ja voin kertoa, että on nimittäin hienompi kuin viimeksi. Tässä on tämmöstä violettia ja sinistä väriä. 167 grammaa ja pari kertaa heitin sitä G-blendiä. G-blendiä, se oli tosi hyvä kiekko. Vähän niinku Dessu. Tommonen profiili. Mut joo. Käväpäs vähän tätä gripin reppua. Tää oi juman keota. En muista, onko me ikinä niinku hipeilynyt tämmöstä. Tässähän on hyvät tämmöset juomapullotaskut. Ja kangas, siis ei tätä tarvii edes esitellä, kun tää on reppujen kuningas. Gripin AX4. Tätä ei oikeesti tarvii esitellä, mutta kerrotaan nyt sen verran, että reppuun mahtuu, jotka ei ole ikinä tämmöstä nähnyt, jos on semmosia ihmisiä. Mahtuu 22 kiekkoa tänne ja 3 tonne putteri tai tänne ylätaskuosioon. Ja nyt me kerron teille, mikä tästä tekee sen niinku huippurepun. Tähän on sisäisesti semmonen tuki valmistettu tähän reppuun. Mä en muista sen keksinnön nimeä, mutta sillä on ihan oma nimiki. Eli tää ei kinkkaa, ei kaadu. Tää pysyy tosi tukevasti pystyssä. Mutta tää on tosi tukevan oloinen tää päki. Ja vetoketjut ja kaikki tuntuu tosi laadukkaalle. Sivutaskut on laajenevat. Eli sinne mahtuu tosi paljon tavaraa, tuon kun avaine laajentuu toi tasku. On. Ja uskoisin, että tämmönen reppu niin on tuolla selässä tuntuu aika älyttömän hyvälle. Siinä nämä kaikki saa tuosta ton yhteen vähän niinku tukevammin selkää kiinni, jos pitkiä siirtymiä. Ja aha, tätäpä en oo tiennytkään, että täälläkin on taas. Eli tällä selkäpuolella. Tänne voi varmaan kuule laittaa ihan rahat turvaan tai vähän arvokkaampaa setti. Tänne on hyvässä piilossa. Siinä on krepiin päkitarra.
kuminen. Laita takaisin. On tää... Joo. Semmoset... En tilannut tuota sadesuojaa. Eikä varmaan ei tullut ehkä mukana tässä, mutta... Voittaja varmaan raskii semmosen itse tilata sitten, että tää on 250 € laukku, mikä on frisbee, niistä tahansa repuusta aika älyttömän paljon rahaa, 250 €, mutta voin sanoa, että tämmösen pakin kun saatte itsellenne tai hommaatte, niin tää ei oo mikään maksettu mainos eikä yhteistyössä tehty, mutta tämmösen kun ostaa, hankkii, niin tai voittaa käntsi arvonnasta, niin tällä pärjää oikeasti ihan loppuelämän, aivan varmasti. Ja pohjalla näette tämmöiset muoviosat, mitkä suojautetaan repun pohjaa kulumiselta. Ja otin tämän harmaan värin, koska omasta mielestä tämä on siistimpi kuin se sand-väritys. Mutta tähän repuarvontaan voit osallistua totta kai huomioon kaikki, jotka on kommentoinut siihen Instagram-julkaisuun. Hekin on mukana tässä, mutta erikoisnäkyvyys tulee sillä, että kommentoit tämän videon kommenttiosion ihan mitä vaan. Ja muista tilata kanava, koska muistakaa, kun 1000 tykkääjää, tai siis anteeksi, tilaaja on täynnä, niin arvon toisin tämmösen. Ja kommentoi ihan mitä vaan tuohon kommenttikenttää, niin oot mukana tämän repuarvonnassa, joka arvotaan perjantaina 30.4. kello 19.00 Käntsin Instagram-liveessä. Ilmoitan voittajan, tai julkaisen voittajan. Ihan sama kuin tää kiekkokin, samalla tavalla. Ei siinä. Nähdään perjantaina. Moikka moi!